Moikka! Mä oon Elina ja tää on mun YouTube-kanava Elmeriini Knits. Tää taitaa olla mun 6. video, missä mä kerron mun käsityöharrastuksestani. Ehkä omin tapa mulle on toi kutominen eli neulominen, mutta teen vielä myös jotain muitakin juttuja. Ja Instagramista ja Ravelrystä mut löytää myös tuolla nimellä Elmeriini Knits. Tervetuloa! Ihan hirvittävän kuumottavaa jotenkin tämä videon aloittaminen. Ei meinaa lähtenyt ollenkaan. Mä pidin tuossa vähän taukoa ton heinäkuun ajan kuvaamisesta, kun oli kesälomaa ja reissattiin perheen kanssa ja muuta sellaista, niin en sitten kuvailu ollenkaan. Nyt tuntuu jotenkin tosi kankealta ja hankalalta, mutta ehkä se tästä lähtee. Valmista mulla on ja muutenkin kaikkea näytettävää. Keräsin oikein tällaisen korillisen tavaraa tähän viereen, että mistä saa sitten lähteä purkamaan. Joo, kai me lähdetään noista valmistuneista töistä. Pikku hörppy vierestä ennen. Ihana hempeän väristä energiajuomaa mulla tuolla pupissa. Joo, mä kuvasin sen julkaisin sen viimeisimmän videon mun mielestä kesäkuun lopulla. Ja mä siinä kerroin jo näistä lapasista. Ja nämä on nyt siis valmiit. Ihan hirveästi en näistä nyt muista, kun nämä on jo sen verran pitkään ollut valmiina ja mä oon laittanut siirtänyt tonne odottelemaan talvea, mutta siis aluslapaset ovat ja 100% villalankaa. Mä oletin, että tää on noin fingerin vahvuista, mutta voi olla, että tää on vähän paksumpaa, koska mä meinasin ottaa tähän ohjeen Nopitan sivuilta heidän fingerin vahvuiselle langalle suunnitelluista lapasista. Mutta kun mä rupesin tekemään sitä, niin näistä tuli ihan hirveän isot sillä silmukkamäärät, että mä jouduin sitten tosi paljon vähentämään silmukoita. Niin loppuviimein aika lailla omasta päästä tuli sitten nämä. Mutta täällä on tosiaan oikein kaksi nuriresoria ja sitten kiilapeukalo ja sitten tuollaisen pienen värinvaihtumiskuvion kohdan tohon ja sädekavennus sitten tänne päähän. Tää vihreä lanka oli Paatsaman lehdellä värjätty ja sitten tää vähän valosta riippuen vaaleanpunertava veikehtävä on sitten veriseitikillä värjätty. Tää oli sellainen kuin hissukseen. Ilmeisesti joku pienehkö värjäri. Mä oon saanut tän lahjaksi mun ystävältä, kun hän kävi jossain tuolla pohjoisemmassa, kunhan he oli mökillä, niin hän oli siellä jostain kaupasta tätä sitten mulle toi. Ja nyt ne on mulla aluslapasina. Mulla on talvella sellaiset nahkatumput tai sellaiset rukkaset, niin nämä menee hyvin sinne ainakin alle ja miksei joidenkin lapastenkin alle. Tein siis hyvin niin kuin omaan käteen istuvat. Mulla on aika pieni käsi, niin ne on valmiit. Näihin on mennyt 31 grammaa lankaa ja puikot on ollut 2,25 ja 2 puolikkaat. Ei niissä varmaan muuta. Mä kerroin näistä jotain tosiaan jo siinä mun edellisellä videolla. Mulla oli siinä jo mun mielestä toinen valmiina ja toinenkin aika hyvällä mallilla, niin nämä valmistui silloin aika nopsaa. Laitetaan ne tonne. Mä aloitin noin siis silloin juhannusviikolla, kun silmukkavirran Anna-Kaarin piti sen aloitusviikon siihen 7 neulatta tyynyn alle kaliin. Eli juhannusviikolla aloitettiin joka päivä joku neule, joka olisi sitten tarkoitus
saada tämän vuoden loppuun mennessä sitten valmiiksi. Niin tossa on nyt mun eka joka siihen valmistui. Sitten toinen, myös sen haasteen puitteissa aloitettu, on tällainen mun kesäpaitani. Tää on ollut jo käytössä ja tää on jo kertaalleen pestynäkin. Tämmönen hyvin lyhkänen, kropattu pitsineulepaita. Kuinkas paljon sieltä jotakin roskaa tullut tuosta korista. Mä en nyt laittanut näitä päälle, mulla ei itse asiassa mitään niin kuin itse tehtyä nyt tällä hetkellä päällä. Mutta pistän kuvia tähän sitten johonkin, kun mulla on tämä ollut päällä. Oltiin yksi hyvin helteinen päivä Suomenlinnassa ja mulla oli tää siellä ja oli pakko pistää pesuun sitten sen jälkeen, kun sen verran oli tullut hiki siellä. Tähän ohje löytyy täältä Novitan kesä 2017 lehdestä. Eli 2/2017. Ja tuossa on kuva siitä. Tää on siis alun perin Mekko-ohje. Tollanen. Mutta tää oli siis just tälle langalle suunniteltu. Ja mulla oli tätä lankaa sellainen reilu 200 grammaa. Mä en itse asiassa ottanut vielä punnitaisi tätä. Mun mielestä oli pikkasen yli 200 grammaa. Niin kun toi ohje oli ylhäältä alaspäin, niin mä ajattelin, että no hei, että mä rupean tekemään sitä ja sit lanka loppuu kun loppuu ja sitä tulee sen pituinen kun tulee. Lankana mulla oli tää tällainen Novitan puuilabambu. Tässä on vielä vyöte siitä jäljellä. Ja hei, mä joskus ehkä mun tokassa videossa lanseerasin sellaisen osuuden näihin mun videoihin kuin arkistojen aarteita. Ja tämä menee nyt siihen, koska tätä lankaa ei enää ole valmistettu. Silloin 2017 tätä nämä on myyty, mutta ei ainakaan 5 vuoteen ole. Niin tämä on nyt sitten tarpeeksi arkistoa tämä lanka. Tässä koostumus on tosiaan noin puolet on puuvillaa ja puolet bambuviskoosia. Ja 108 metriä on 50 grammassa. Joo, mä oon tehnyt tästä toisenkin teepaidan ja sitten tässä on nyt se mitä siitä jäi jäljelle. Aloitettiin tosiaan täällä ylhäältä ja tää on tehty tää pääntie. Mä näytän nyt just aikoodin loppumista. Pääntie on tehty niin kuin sitten jälkikäteen poimittiin silmukat. Tuossa ohjeessa oli sellainen aina oikein reunustanut pääntiehen ja samoin näihin hihansuihin, mutta mä en halunnut tehdä sitä. Niin sit mä ajattelin, että mä kokeilen tähän aikoodin ja se toimi hyvin. Tein niin kuin täällä varmaankin sillä, että sain nuo hihat eroteltua ja sitten kun sopivasti loppu toi kerä, niin tein sitten hihat ja sitten just nämä kaulaukon eli pääntien ja hihansuiden aikoodit. Että sitten mulla jäi sitä lankaa sen verran mitä jäi ja sai tehtyä tuonne loppuun asti sitten. Vähän piti tuossa kikkailla ja tehdä vähän tiukempi tästä helman aikoordista. Et en ihan niin kuin joka silmukkaat piti vähän siellä kuroa ja sen ehkä näkyykin vähän tosta. Ehkä se näkyy paremmin, jos mä näytän näin päin. Se vähän niin kuin pikkasen menee tuollain niin kuin kasaan. Mutta se ei toisaalta haittanut yhtään, koska silloin kun mä kokeilin tätä ennen kuin mä tein sitä aikoordia, niin toi helma meni sillain niin kuin vähän aaltoilevasti ja mä en oikein tykännyt siitä, niin se ihan kivasti, kun tää on kuitenkin
väliä edelleen, niin kauan kun menen enää jotain. Niin se istuu mun mielestä nyt paremmin. Pari kertaa jouduin yhä purkaa ja tekemään uudestaan mutta siitä tuli hyvä ja lanka riitti justiinsa. Tän on suunnitellut tän Mekon mallin leapetäjä. Ja tää on koko S, mitä mä oon tehnyt, ja puikot on ollut 3,5 mulla tässä. Se olisi ollut ihan kiva tässä, jos taas tehnyt täysmittaiseksi, niin tuossa helmassa tollanen virkattu pitsi. Ja mä mietinkin sitä, että teinkö mä niinku yhden tollasen toistan mallikertaa, mutta sitten toi loppu niin nopeasti toi lanka ja sitä olisi ollut vielä ehkä hankalampi sitten arvioida sitä langan menekkiä, koska en ole niin harjaantunut virkkaa, että tietäisin, että paljonko riittää lanka virkaten, niin toi oli ehkä turvallisempi tapa tehdä tää sitten loppuun. Tää on hyvin pitkälti valmistunut autossa, kun mieheni on ajanut ja minä olen saanut istua apukuskin penkillä. Tätä sitten tein. Ja tosi hyvin mun mielestä sopii ton mun yhden Mekon kanssa, mikä mulla olikin noissa kupissa. Hyvin saman sininen tämä kuin mitä siinä Mekon värinä kanssa on se sininen, niin hyvin menee yksin. Jotain silmukkaa mä tein ehkä pikkasen eri lailla kuin tuossa ohjeessa oli. Mä en saanut sitä sellainen nätin näköiseksi. Se oli sillä, että siinä piti niinku tossa noi tuollaiset niinku keskisilmukat tässä noi. Niin mä en saanut sitä jotenkin, tai mä sain tuolla toisella tyylillä sen siistimmin, niin tein sitten niin. Tai eipä sitä tästä kukaan tiedä ja saahan sitä aina soveltaa kumminkin. Mutta on siis, tykkään tästä tosi paljon, tästä tuli tosi nätti. Ja erityisesti tykkäsin, että tähän meni se kaikki se lanka, että sen sai nyt ei jäänyt yhtään sellaista, että mitä tästä vielä tekisi. Materiaalikin on kuitenkin ehkä sellainen, että ei ehkä ole muuta samanlaista niin paljon, että mihinkä saisi yhdistettyä pientä jämääkään, niin tähän meni ihan kaikki. Oli siis kiva malli, että vaikka tätä lankaa ei olekaan, niin jos haluaa lähteä mekkoa tekemään, niin voin kyllä ihan suositella. Se oli ihan mukava projekti. Noin. Se oli mun toinen siihen yhteisneulontaan siihen 7 neuletta tyynyn alle kalja, niin se oli toinen valmistunut, että 2 7 on nyt siinä. Mutta mulla on siihen vielä 3. valmiina. Nimittäin kesäneule numero 2 on tämmönen toppi. Tää on nyt suoraa käytöstä, että tässä voi olla vähän niin kuin venymää ja muuta. Pistän tästäkin kuvia, kun se on mulla päällä. Instagramiin on jo julkaissut näistä molemmista paidoista kuvat, niin saatte paremmin selvää. Tää on siis tällainen toppi. Myös aika kropattu. Tän nimi on Summer Secret Crop. Tää on Jessie May Designin tekemä ohje. Ja lankana on Wool Me Once Fibersin linne single. Sävyn nimi on Freedom and Whiskey. Ja mulla oli tätäkin sellainen pikkasta vajaa 100 gramman pallero, niin mä sitäkin lähdin sitten niin kuin tekemään, että mahdollisimman paljon saisin tähän sitten käytettyä. No, tää ei mennyt ihan yhtä hyvin kuin toi, että tästä jäi sellainen noin 20 grammaa vielä. Mutta mä luulen, että mulla on siihen ihan hyvä suunnitelma. Kyllä. Tää on koko 4. Ja olikohan mulla 3,5 puikot tässä. Taisi olla joo.
Tää on vähän pidempi kuin ohjeessa. Se ohje oli aika sellainen niinku tällainen juuri niinku rintaliivin malli. Mutta mä tosiaan kun mulla lankaa oli, enkä mä osaa käyttää oikein sellaisia paitoja, niin mä tein sitten pidemmän täällä helmassa aloitettiin, siis tehtiin alhaalta ylöspäin. Tää helma on niin kuin, täällä ei ole muotoiluja, että se on niin kuin suora, että sitten täällä kohtaa suunnilleen alkaa noin levenee vähän tänne. Että jos olisi ollut vielä vähän pidempi, niin sitten olisi ollut kyllä kiva, että se olisi tuonne alaskin päin vähän levennyt, mutta tää oli oikeastaan just sellainen soppeli, että ei se nyt tarvinnut. Tää nyt sen verran joustaa kyllä, että jos pitää tai venyä, niin se venyy kyllä. Tein tällaiset olkaimet, jotka siis on hankala näyttää tästä. Nämä menee siis ristiin täällä. Sitten selän takana. Selän takana sitten. Mä saattaa varmaan mitenkään näyttää, että se ehkä oli joku henkari, että saisi. Mutta menevät ristiin siellä. Sellaiset päätin tehdä. Ja sitten tää eturauna, kun tämän päättelin, niin se jäi sillä lörpöttää, niin mä tein siihen sitten noita piilosilmukoita. Virkkasin täältä tämän välin tässä, niin nyt se istuu paremmin ja asettuu ihan hyvin tuohon. Ainakin toistaiseksi tuntuu, että olkaimet on ihan hyvän pituiset. Voihan tietysti jonkun verran venyä, mutta tää on myös tulee sen verran korkealle tämä, ettei se haittaa, vaikka se vähän venähtäisikin, mutta ne on tosiaan kiinnitettynä tänne taakse sillä, että ne saa sieltä kyllä sitten helposti auki sen nuketon ompeleen ja voi sitten vähän sieltä kiristääkin, jos tarvii. Oli mun mielestä hyvä ohje. Ravelrystä löytyi ilmaiseksi tämä ohje ja voisin hyvin tehdä vielä kyllä lisääkin näitä toppeja, että hyvin tällainen perus simppeli toppi ja uskon, että tätäkin voisi käyttää hyvin kyllä niin kuin ihan hirveän kuumallahan tätä ei kannata käyttää. Tämä on ihan kiva, siis tuntuu kyllä hyvältä niin kuin ihalla, ei sillä niin kuin kutise. Mun mielestä mulla ei ole nyt sitä vyötettä tässä, mutta mä sanoisin, että se olisi joku 70% villaa ja ehkä 30% sitten sitä pellavaa tässä langassa. Ja mun mielestä tässä oli 360 metriä 100 grammalla, että sitä paksukkoa fingeringiä. Niin tää on kyllä on miellyttävä ihoa vasten ja näin. Ja uskon, että voin käyttää tosiaan niin kuin talvellakin sitten neuleiden, vaikka neulettakin alla. Niin on tällainen aika mukava väri, niin tähän voi sitten yhdistää jotain vähän värikkäämpääkin vaikka. Tää oli siis kolmas noista 7 neulasta tyynyn alle aloituksista ja se on kans valmiina nyt sitten. Sitten mulla on vielä yksi pikkunen valmistyö. On oikein 4 valmista, mutta tässä on ollut vähän aikaa ja ollaan tosiaan reissattu paljon, niin on kerinyt tehdä sitten noita kesäpaitoja sitten tässä. Mutta tää on ystävien pikkuselle vauvalle Knitting for Oliven langoista ja myös heidän ohjeellaan Baby Bear Bonnet. Ja tää on 3-kuisen koko. Mulla on tässä lankana Knitting for Oliven Merino ja Soft Silk Mohair. Sen sävyn nimi oli Dark Cognac, eli tumma konjakki. Ja joo. Oli kiva pieni projekti, valmistui muutamassa päivässä. Oli ihan hauska noiden paitojen jälkeen tai toppien jälkeen. Niin vaikka ei niissäkään mitenkään älyttömän kauan mennyt, mutta tää tuli niin hujauksessa ja koko ajan oli joku seuraava vaihe tulossa, niin tää oli kyllä hauska.
hauska projekti. En oo ennemmin noita Knitting for Oliven lankoja enkä heidän ohjeitaankaan käyttänyt, niin oli kiva päästä kokeilemaan sitten vähän niitäkin. Mutta tää on tosiaan pikapuoliin menossa. Menossa sinne sitten lahjaksi oli sieltä ihan toivelahja, niin minä sitten tein kyllä. Tässä oli puikkoina kans 3,5. Siinä oli mun valmistuneet. Nyt mä pidän pienen hörppytauon. No niin, siirrytäänpä sitten keskeneräisiin. Mä tässä vähän napsin näitä nuppineuloja pois, niin on kivempi näyttää, kun en pistele itseäni. Mä nimittäin oon tässä nyt ilokseni voin todeta, että olen saanut tätä Iisakin kirkkoa, niin tuntuu, että tää on, vaikkei tää siis keväällähän mä tämän aloitin, mutta tuntuu, että mä oon niin paljon tätä tehnyt, että tää tuntuu sieltä Iisakin kirkolta. Niin. Eli Adventitious olkaputanon malli, niin se on edennyt nyt siihen pisteeseen, että hihat ja viimeistelyt puuttuvat. Mulla on täällä siis merkkinä tuolla toi pupumerkki, että mä oon viimeksi ollut siinä kohtaa, että mä oon tän takakappaleen niin tuolta kohtaa tehnyt loppuun ja sitten toi tuollainen niin resori tonne niskaan ja sitten nämä olkasaumat oon yhdistänyt sitten kanssa. Niistä tuli kiva tuossa, tykkään tuosta yksityiskohdasta, että siinä menee tuollainen niin silmukkaketju tuossa olalla. Ja tästä tulee kyllä siis niin hieno, mä mun miehellekin fiilistelin tässä eilen, että vaikka mä nyt niinku paljon teenkin ja jotenkin, kyllä mä nyt osaankin, mutta tää on kyllä jotenkin sen, tää on vaatinut niin paljon työtä, tää ei ole mitenkään siis niinku vaikea malli, mutta kun tää on leisvahvuisesta langasta 2,5 millin puikoilla, niin työtunteja vaatii, niin, ja sitten jotenkin tää väri on tosi kiva, pistän tän päälle. Väri on tosi kiva. Tässä on toi pohjalanka on tuollainen tumma. Niin sitten se kivan eläväisen värisen tästä tekee. Ei ehkä nyt mikään parhain mekko täällä alla, mutta saa vähän tätä. No, saa vähän osvittaa, miltä tästä näyttää. Tuo on tällainen boksimallinen sitten tämä ja tänne tulee vielä ehkä ton verran hihaa sitten loppuun, mutta ai vitsi, tykkään kyllä tästä ihan hirveästi. Lankana on tosiaan toi Isakerin spinni ja en kyllä muista sitä sävyä nyt tähän, mutta se on kuitenkin 100% villaa. Ja ai vitsit. Tää on kyllä varmaan ensi video on sitten valmiina. On tossa nyt vielä tikuttamista, mutta tosiaan pitää poimia nuo silmukat ja sitten tehdään ne hihat loppuun, niin sitten tää on valmis. Aivan älyttömän kevyt. Mä en muista paljonko mulla sitä lankaa oli, mutta mulla on vielä niinku toi viimeisin kerä on niinku korkkaamatta. Oisko mulla ollut 200 grammaa, että ne olisi ollut niinku 50 gramman vyyhdeissä. Ja taisi ollut 4 vyyhtiä. Ehkä. Mutta joo, tässä menee toi sama pitsipaneeli menee tuossa edessä ja sitten se menee myös tuolla takaosana, että tuohon tulee sitten tuohon pääntielle tollanen kiva V-muotoilut sitten. V-aukkomuotoilut. Mä en niin kuin voi
kun katsoo paljon muiden videoita ja sitten tuntuu, että on, niinku, on sellaisia, jotka niinku, osa tekee sellaisia tosi pastellisia tai värikkäitä, se väriilotteluita, tai sitten on hyvin sellaista seesteistä ja klassista. Ja, niinku, ja sitten musta itsestä tuntuu, että mä nyt teen jotain tällaisia, mitä mä oon vuosikausia hillonnut noita lankoja tuolla. Niin jotenkin, että tää on nyt mun tällainen niin kuin, miten se nyt sanoisi, sellainen Hall of Fame-hetki, että minä olen nyt tehnyt tällaisen näin ohuen ja hienon ja klassisen paidan. Siitä olen nyt kyllä iloinen. Pannaan tonne, vaikkei se nyt vielä valmis olekaan. Mulla on se ohje on tosiaan tästä, mä oon kyllä näyttänytkin aikaisemmissa videoissa tästä Laine 15-lehdestä. Niin näytän nyt vielä, että ei tosiaan toi ei ole kauhean pitkät, ei noista hihoista enää sitten tuu. Mistäs mä nyt sen tästä äkkiä löydän, kun meidän sen mukaan nopsastikin näyttää. Tossa. Niin, ei ole enää kauhean paljon. Vähän sileitä ja siinä taisi olla sen verran ohjetta katoin, että on vähän niin kuin kavennuksia ja sitten tulee toi resori sinne. Resori sinne reunaan. Mä tosiaan eilen sain ton sillä lailla tehtyä, että mä sitten kastelin kun ne meni niin rullalle, että on helpompi nyt sitten poimia noin silmukat tosta. Silmukat sitten. Lankaa mulla on vielä. Tässä on tää meneillään oleva ja sitten on vielä yksi vyyhti. Että tähän tulee nyt kyllä jäämään aika rutkastikin, todella riittosaa tää kyllä on. Että Olisiko tämän värin nimi ollut persikko? No, mä kirjoitan sen tohon johonkin. Jees. Se etenee, se on nyt niin kuin aktiivisesti työn alla mulla. Ja no toinen aktiivinen on sitten näistä samoista langoista kuin tää. Ajattelin, että kun sitä ostin kerät näitä, niin teen sitten, yritän saada loppuun. Tuossa on näkyy, että minkä väristä nämä on erikseen. Niin teen tällaista perinteistä vauvan kaulahuivia. Eli tuolla on toi, olikohan siinä ohjeessa, että kilisää noi puikot, että avaimen reikä. Niin teen tätä nyt jonkun matkaa ja sitten toiseen päähän tämän samanlaiset, ne saa sitten pujottaa tuosta läpi. Mulla muistan itsellä lapsena on ollut tällaisia kaulahuivia ja omillakin lapsilla, mä oon meidän kummitytölle tehdä tällaisia aikanaan ja sitten se on periytynyt meidän lapsille sitten kans käyttöön, niin mun mielestä tää on ihan kiva. Ja menee sitten ton kanssa, mutta menee varmaan kyllä sitten sen jälkeenkin, kun toi on nyt tähän syksylle, mutta tää voi mennä sitten myöhemminkin. Ja katsotaan ja aika vielä sitten tumppuihin tai töppösiin sitten lankaa. Ja tämähän nyt varmasti jää tätä silkkimohairia, miten tää merino sitten riittää, niin se jää nähtäväksi. Nähtäväksi sitten. Mut siinä on nyt noin mun aktiivisimmat keskeneräiset. Tää oli siis tosiaan aina oikein neuletta, niin tää on sellaista helppoa pätkyttelyä vaan. Toi adventisyskään nyt mitenkään niinku vaikeeta on, nyt tää vaan nyt kun pitää seuraavaksi poimia noin silmukat, niin se toki vaatii vähän sitten tarkempaa seuraamista. Tuossa kaulahuivissa mulla oli 3,5 puikot. Ja se ohje on, mä laitoin ihan Googleen, että vauvan kaulahuivi ja sitten löysin ullaneuleet, kunhan se oli se sivusto, niin sieltä sitten ton ohjeen. Joo.
voisin seuraavaksi näyttää tässä vähän näitä mun kesän aikana tulleita ostoksia ja mennään sitten vielä lopuksi vähän noita. Mä näytän vähän, kun mä tein tammikuussa sellaisen käsityöbingon, että missä kohtaa sen kanssa menen ja sitten katsotaan vähän, tai kerron vähän, mitä mulla nyt on suunnitelmia tälle syksylle tässä. Kun mä tein tätä toppia, niin mulla kävi sillä lailla, että kun saijakut katkesi siitä, missä kaapeli yhdistyy siihen puikkoon, niin meni poikki, joten se jäi tauolle. Sitten mä siirryin tekemään sinistä teipparitoppia ja sitten tein sen loppuun ja sitten olin saanut puikot, niin jatkoin sitten ostin testiin nämä Vuonoen uudet puikot ja mun mielestä nämä oli hyvät. Tykkäsin kyllä. Ei mitään valittamista. Nämä on 4 puikot. Mä taisin sanoa, että mä oon tehnyt 3,5 nämä, mutta 4 mä oon kyllä tehnyt. Korjaus siis siihen. Mut nämä ostin. Sopivasti oli Kiukkulintu oli jakanut sellaisen alekoodin Vuonojen kauppaan. Ei ole enää voimassa, se oli mun mielestä heinäkuun ajan, niin sillä sitten tilasin. Ja kun nyt kerran tilasin puikot, niin piti sitten tilata jotain muutakin vähän, että saa samoihin postikuluihin. Niin tilasin sitten yhden vyyhdin lankaa. Pentti sukkalankaa. Väri on okra. Mä en ole koskaan tätä kokeillut, niin pääsenpä testaamaan sitten. Tää on siis 70% suomalaista lampaanvillaa ja 30% tenseliä sitten vahvikkeen. Vahvuista. Hyvin tällainen syksyinen sävy jo. Tästä voisikin ottaa joku syyssukat puikoille. Mut sen tilasin, ei ole siis vielä sukkia ajattelin. Mä otin toki siinä, kun sieltä tilasi, niin heillä on noita ohjeita, niin siinä oli jotain ohjeita, mitä saa sitten niin kuin ilmoitteeksi tilauksen mukana, niin mä otin, en muista mikä voin sen tähän kirjoittaa, sen kynsikkäiden ohjeen, niin olisiko se ollut peräti tälle penttilangalle, mutta en mä sitä, ne oli sellaiset herkät pitsiset, niin mä en, tietysti voisi tästäkin tehdä, mutta kyllä mä jotenkin näen tän jossain niin kuin palmikkopintaneulosukissa tämän langan ehkä ennemmin, että katsotaan, ei ole mitään tarkkaa suunnitelmaa siis siitä. Pistetään sekin nyt tonne pinon jatkoksi. Ne ostin samalla kun tarvitsin noi puikot. Mulla ei yleensäkään puikkoja ole kuin yhdet sitä yhtä kokoa ja yleensä tykkään tuosta 100 sentin kaapelista, niin niillä pystyy sitten luuppaamaan ja tekemään sitten paitaa kuinka vaan. Niin. Eikä mulla kyllä yleensä sellaista tilannetta, että tarvitsisi useampia puikkoja samaa kokoa. Että yleensä mulla on aika maltillisesti keskeneräisiä, niin ei ole sellainen päällekkäisyyksiä, että tarvitsisi monia. Ainakaan vielä tullut. Sitten samaan aikaan kun ostin nämä tähän vauvanmyssyyn nämä langat, niin ostin myös muutakin Knitting for Oliven lankaa, sillä kävin Snurrassa, kun oltiin kesällä Helsingissä, niin pääsin sitten Snurrassa käymään ja ostin sieltä sitten myös 2 muuta lankalaatua. Tää on purasilkkiä, väri on sunflower eli auringonkukka. Tätä mulla on 2 kerää. Ja sitten tää tällainen vihertävä on Dusty, mitenkä toi sanotaan? Dusty Artichoke. Pardon my pronunciation. Eli
Mikä sen on sitten? Pölyinen artisokka, kun se on sitten suomeksi. Tällainen kiva vihertävä. Toi oli aika helppo. Mä tiesin, että mä haluan tuosta ruskeat, niin niistä vaan valita sellainen. Mielestäni toi, kun ton nimi olikin niinku vauvakarhun myssy, niin se oli mun mielestä hyvin tollainen karhumainen toi väri. Mut näitä vähän sinne mietiskelin. Tää oli tosiaan Cotton Merinoa, tämä vihreä, eli tässä on 70% on puuvillaa ja sitten on merinoa 30%. Näistä on molemmista tullut stoppi. Tätä vihreätä mulla on 3 kerää ja tätä keltaista 2. Ja näistä suunnittelin noita My Favorite Things Knitting Wearin toppeja. Tästä olisi tulossa se Camisole number 9, eli se hyvin sellainen simppeli sileä toppi. Ja tästä sitten tulee sellainen, mä en muista mikä sen numero on, sen Camisolen number jotakin. Mutta sellainen pintaneule, se menee vähän niinku pystyraitaa. Se ei ole niinku rippiä, mutta semmoista pintaneuletta. Saattoi olla, että hänellä oli 2 vähän hyvin löyhästi sanottuna samantyyppistä. Mutta molempiin mun mielestä riitti 2 kerää, niin katson sitten kun aloitan. Vähän on tällaista väriteemaa ollut näissä mun ostoksissa. Syksy tulee, mutta tulkoot, ei sille maha mitään. Ne ostin sitten Snurrasta noin Knitting for Oliven langat. Oli tosi ihana käydä. Täytyy päästä kyllä joskus uudestaankin. Oli kiva hypistellä ja rauhassa tutkia, mitä sieltä löytyy. No sitten tuossa on vielä pari, mitä mä oon itselleni ostanut välineistöä. Eilen kävin kaupungilla, niin ostin tällaisen Knit Pron 8 millin kirkkuukoukun. Koska mulla on pari niitä hyvin tätä väriä, pari sellaista koria. Sitä joskus on näyttänytkin sitä yhtä, joka on kesken. Ja sitten mulla on yksi toinenkin, minkä otettiin tuolta Anoppilasta mukaan ja mä yritän niitä. Ne on vähän löysällä. Ehkä mulla on ollut mun mielestä 10 koukku, niin mä kokeilen, että jos mä saisin niistä vähän napakammat ja nyt pysyisi paremmin muodossa, niin ostin sitten tämän 8 millin puikon kun koukun siihen. Ja sitten ostin näitä tällaisia klipsuja, mitä saa sitten ommellessa käytettyä, ettei tarvitse käyttää nuppineuloja, kun yhdistää noita kankaan kappaleita yhteen. Niin ostin näitäkin sitten siinä samalla. Nää on tuossa ratinassa on sellainen, olisiko se askartelu tai käsityöliike taitava, niin sieltä hain sitten. Nämä oli Prymin tosiaan nämä. Noin. Semmoset. Mä en oo missään tapahtumissa, ei ole tapahtumissa käynyt nyt tänä kesänä, että meillä oli perheen kanssa muita lomarientoja ja sillä ei mulla oikeastaan ole mitään ollut tarvetta hirveästi mihinkään. Nämä oli matkamuisto ja tää oli nyt vaan, kun kerran piti tilata ne puikot, niin sitten tilasin vähän kannatuksen vuoksi vähän muutakin. Ja oli mun mielestä toikin vielä, että se oli jossain tarjouksessa, että ei ollut edes täydellä hintaa, niin ei sitä nyt kyllä sinne voinut jättää sitten kauppaa. Mutta että kyllähän mulla lankaa on kyllä ja oon sillä ihan ollut niin kuin inspiroitunut tuosta omasta lankojen niin kuin varastosta ja sen niin kuin tyhjäämisestä, että on sillä ei ollut ihan kiva, että ei ole niin kuin tarpeita, vaikka kaikkea ihanaa olisikin. Ei ole tarpeita, mutta kyllä mä oon silti katsellut, kun noin lankavärjärit noita joulukalenterimyyntiänsä julkaissut, että saa nähdä, tarttuuko sieltä jotain mullekin vai ei. Kerkeenkö nappaamaan jotain. Mutta joo. Nyt mä pidän taas hörppytauon ja sitten katsotaan noita bingoa ja sitten
kuulumisia muuten syksyllä. No niin, mä liitän ton mun bingo-ruudukon johonkin taas tähän. Mihinkä se nyt mahtuu? Ehkä johonkin tähän sitten. Mä tein tälle vuodelle sellaisen vähän avoimemman bingon. Mulla on ollut hyvin spesifejä niin kuin aikaisempina vuosina. Ja mä en ole saanut niin kuin yhtään bingoriviä. Nyt mä tein sitten sellaista, että varmasti tulee, että vaikkapa täyttyisi koko ruudukko, niin ihan sama ja jes. Ja onhan sinne tullut osumia, että tältä se tosiaan näyttää. Ja mulla on täällä käsin tehty kopio siitä, niin katson sitä täältä mun neulen muistiinpanovihostani. Mä en nyt sillä lailla hirveästi muista, että mikä työ nyt liittyy mihinkäkin, mutta on kuitenkin kaikki aina kun on valmistunut, niin sitten johonkin kohtaan saanut merkinnän. Ja tietysti täällä on näitä, että -1 kilo, -2 kiloa, jotka tulee sitten vaan tässä pitkin vuotta, mitä nyt saakaan valmistumaan. Vähän jännittää, että saanko ton -5 kiloa. Mulla on nyt noin 2,8 kiloa tälle vuodelle langan kulutus. Ja kun tekee näitä tällaisia ohkaisia, niin eihän näihin menee se 30 grammaa, niin eihän se kauheasti kertaa sitä pottia, mutta semmoista se on. Niitä on niin vakavaa. Olisi kyllä kiva saada pienennettyä, että mulla on siellä varmaan jotain 15 kiloa, niin kyllä se olisi kiva saada sinne alle 10 se oma varasta kuitenkin. Ihan vaan senkin takia, että on helpompi säilyttää, kun sitä ei pursua joka paikasta sitä lankaa. Ja tosta pitää sanoa tuosta vältin kiusauksen kohdasta, että mä laitoin sen siihen, merkkasin, kun jossain kohtaa tuli somessa tosi paljon, että Tokmannin lankatarjoukset ja kaikki hamstras sieltä tai Novitan merinoa tai jotakin muuta. Ja mäkin siis kävin sitten katsoa niitä, mutta en ostanut. Mä oon myös sivuttanut kaikki muut tällaiset niin kuin Seiskaveikka ja tällaiset tarjoukset mielestäni oikein hyvin, niin nyt mä voin merkata tuonne, että vältin kiusauksen. En ostanut, vaikka olisi saanut halvalla. Mä en oo sillä niin kuin mä en vastusta Novitan lankoja, mutta mulla on niitä niin paljon, niitä sellaisia avattuja vajaita keriä, että mä yritän nyt käyttää niin kuin vähän niin kuin niitä pois, ja sitten jos tarvii johonkin projektiin lisää, niin sitten ostan niin kuin se täsmäostoksia, enkä vaan sitä niin kuin haali, kun saa halvalla. Ja muutenkin pyrin sillä lailla, että on joku projekti, mitä varten ostaa, niin nykyään ostelemaan, että jonkunlaista tällaista järkeä on tullut tähän omaan ostoskäyttäytymiseenkin. Joo, tää etenee hyvin ja siellä on jo yksi suora tullut jo saatukin tonne bingoon ja varmaan tulee 2-3 vielä ehkä lisääkin. Uskoisin näin tämän vuoden aikana. No syksyn suunnitelmista. Mulla on nyt lähiaikojen suunnitelmat on tosiaan saada toi Adventisjos valmiiksi ja sitten noi vauvalahjajutut tossa. Varmaan tässä kuitenkin syyskuun vaihteessa alkupuolella ollaan sitten näkemässä sitä perhettä, johon tämä vauva on tullut, niin sitten saisi antaa sinne samalla noi lahjat. Ja sitten mä aloitin siinä juhannuksen aikana, siinä haasteen aikana sen syyshohtosveterin Joona Hörin suunnittelman paidan, niin siihen meinaa sitten siirtyä. Se on seuraava sellainen niin kuin isompi työ. Siihen mä just käytän mun noita 7 veristä jämiä. Mulla oli mun mielestä erisävyisiä harmaita ja vihreitä ja sitten tällaista okraväristä ja
olisiko ollut vielä joku ruskea ja sitten luonnonvalkoinen, niin niistä lähden sitten sommittelemaan. Siinähän on siis kirjoneulykaarroke ja helmassakin on mun mielestä kirjoneulyt, olisiko hihan suissakin, niin siihen pitäisi saada kyllä aika hyvin sitten menemään niitä. Värit on sellaiset myös hyvin syksyiset, niin sopii tähän nyt sitten tulevaan ruska-aikaan. Ja sitten mä aloitin myös itselleni säästä tumman sinistä hyvin taas sitten tämän sävystä. Kans sellaisesta arkistojen aarteita langasta, Nopitan jokilankaa, niin itselleni neuletakkia, niin sitä varmaan kans sitten rupeaa jossain kohtaa tekeen sitten. Ja varmaan jotain joululahjajuttujakin olisi hyvä jo aloitella. Mulla on parit sukat tossa, millä nyt ei sinänsä ole kiire, paitsi että mun tää siihen toinen on Tiina Kuun malli ja mulla on se kirja ollut todella pitkään lainassa kirjastosta ja nyt mä en saa sitä enää uusittua, niin ellen sitten palauta ja lainaa heti uusiksi, mutta mä luulen, että mä yritän sen nyt saada kans, että saisin sen palautettua ja tehtyä ne sukat. Ja oli mun mielestä täältä sinne sen mallin nimi, mitä mä oon tekemässä. Mutta mä näytän niitä sitten kun ne on tossa työn alla paremmin. Ne on nyt ehkä tässä, nyt yritän saada ne 7 neuletta tyynyn alle yhteisneulonnan aloitukset tehtyä ja sitten joululahjat tosiaan sitten kans aluille. Mä vähän vaihtelee eri vuosina, että kuinka paljon tein joululahjoja. Jonkun verran jotain asusteita. Yksi vuosi oli kyllä, että mä tein niin kuin villapaitojakin mun isälle ja mun siskolle, mutta nyt ei aika riitä, aikaresurssit. Ja on niin paljon tällaisia omia neuroita, mitä on puikolla, että en lähde sellaisiin niin isoihin töihin, mutta jotain asusteita voisi tehdäkin kyllä. Joo, kädentaitomessut, kun ne tässä Tampereella, missä asutaan, niin sinne varmaan sitten marraskuulla olen menossa, mutta ei taida olla nyt mitään muuta sellaista, mihinkä menisin. Taisin lukea, että Novitalla ja Laineella oli tuossa Tampere-talolla joku tapahtuma, olisiko se ollut nyt syys- vai lokakuussa, liittyen näihin, kun he on lanseerannut yhdessä nämä uutuuslangat. Mut en tiedä, pitää katsoa. Se olisi myös tällainen likietuinen tapahtuma, että sinne voisi tietysti kans mennä, jos satutaan olla vaan kotosalla silloin. Joo. Mä taidan lopetella nyt tähän. Ihmettelen, että mä sain kuvattua tämän yhdellä otolla tämän kaiken. Toivottavasti se vaan on kuvannut se puhelin. Mulla oli tuossa aikamoista taistelua ton pienemmän lapsen kanssa tässä ennen kuin rupesin kuvaamaan. Niin mä ihmettelen, että hän on nukkunut nyt näin hyvin tässä. Vaikka täällä onkin, minä olen pölyssyt täällä kotona, niin hän on kuitenkin nukkunut. Hyvä, kiitos. Jatka samaan malliin. Jätä hei kommenttia, että mitä sulla on syksyn suunnitelmissa käsityörintamalla tai muutenkin. On kiva lukea sieltä mitä te olette tykännyt videoista ja omia suunnitelmia ja muuta. Ja kiitos kun katsoit tänne asti ja kiva jos löysit taas tänne mun videon pariin, vaikka vähän on ollutkin taukoa ja nähdään syyskuussa. Katsotaan mitä mulla on sitten valmiina ja töitä meneillään. Moikka ja heippa!